Majesty.
zottole tiete e te zarre vizcos canteis il marane. Nos giovala tohto en marane, mutta giovala con filian net minut. Ei, diauta! Koske! Koske, auta! Giovala on cottare coitos terra minut ho! Hey,
Thank you.
confession terretta. Sin sairaus on valtio salaisuus. Siksi olen iloinen tulostasi. Yhden Venäjän maailmasta sinä tulet, missä yksinkertainen kansa rakastaa Jumalaa. Saaria ja kirkkoa. Dmitrin ja tuon Felix Jusupovin välillä.
vita che radar scandole da alin o man et velix culce naisten potessa neque et olecce se mixin et da olga voisi olla kihlois Dmitrin kansa keisarin vanhin tytär ei voi ei Dmitri Pavlovic saa unohtaa olgan minä vaadin sitä Sarina Mara, uskoton aikal koittanut, yhäiset ja rikkat, he elävät liian usein, lihasta yksin ja lihan takia. Mutta köyhällä kansalla on totuus, salattu Venäjän ja rikkaat juoroineen, pahoine puheineen. Kansa ja tsaari ei ketään välissä. Niin pitäisi nyt olla. Thank you.
Oh.
Tämä uhka käy yhä lähemmäs, jotain täytyy tehdä. Kaamea kaikki, voi lopun aika, kuoleman tanssi käydä. Kukaan ei siltä säästy, kuoleman polonesi. Miksi ei kukaan toimi tuhon edessä toivotonta? Palatsissa punetti seinä, mä sen takana istui kohleissane ja luoranko, istui jo sata vuotta. Mutta minunko täytyy se tehdä? Kuoppinen joki on niin kylmä, niin kuin ihmiset sen rannalla, polttamassa ajan loppua kaiken tuhoa. Kuoleman tanssia ei siltä kukaan säästy. Felix, Felix, voit, mutta muista, että joki virtaa, neva kulkee väsymättä. Ei se meiltä lupa siihen kyty, ei joki kysy meitä kohtaan. Niinkö, eikö sitten ihminen vai mitään itse tehdä? Silti säilytämme mielen rauhan. Tapahtukoon mitä tahansa. Säädettyä, sallittua kaikki. Mutta täytyyhän voida toimia ja torjua paha. Meillä ole muuta mitään kuin kansa, kuin luottamus kansan. Yksinkertaisen Venäjän kansan, se puolustaa tsariansa siihen. Hän on täynnä voimaa, jotain muutoa, lämmin virtaa käydään itse, kun hän ei, hänhän laulaa Indiakoni kirkossa, sillä nuo sanat tulevat kuin meidän sisältämme, niin kuin vain musiikki voi kertoa puhumatta mitään. Ilman sanoja, eikä noita sanoja tarvitse ymmärtää, ovat kuin mustalaislaulun sanat, joita et voi ymmärtää. Käsität kuitenkin enemmän kuin koskaan. Mikä se tää? Saako tulla? Irina, aina näin sinut mielelläni. Ja huomasi, että eräät nuoret herrat tahtoisivat enemmänkin kuin vain nähdä. Mikä sitä, mitä minä teen, kun Dmitri ja Felix ja Felix?
Salalito, suo menkenra li kuvernari murra tu, sano ma lehti alla kaudettava, tu ma sa haudutaan vallan kumousta, kommi räjähti kalulla, puhuja, paletteluja! Ehkä vain helpompi valinta, antaa kohtalon kuljettaa. Mutta sinähän voit valita vapaasti. Muista kuitenkin, Irina, että näistä poista puhutaan. Että he ovat liian kiintyneitä toisiinsa. Liian, liian, sanoisinko kummallisesti. Mutta anna sydämesi valita.
Poika loukkaantui attentaatissaan.
saksalain, ja niitähän anarkistit vihaavat. Pitäisi päästä näistä ulkomaalaisista. Aina on kärsimys, kärsimys osamme. Ulkomaan elävien repiä toisensa. Me
vita con me e l'erra ossa sino et saria cansan isme ele anda ului en tuota sinuaia cansasi ut en me kaikki hukun me kerrottu Felix, voiko se olla totta, että sinä ja Irina, Irina Aleksandrovna, tyttö, nainen. Leopardiko voi pestä pois pilkunsa, onko sitten juovaton tiikeri, mikään tiikeri? En ymmärrä ollenkaan, täytyykö sinulla olla siis nainen, sinulla? Kaiken jälkeen, tyttö, nainen. Miksi ei? Irina halon ihan sepe, ja sehän on sinun serkkusi Dmitri. Mutta minä olen luopunut keisarin tyttärestä meidän takiamme, Felix. Ja nyt sinulla mukaan, Irina. Kuinka? Miksi? Katso, äiti vaati, että soko jatkuu, että jo sopoveja riittää. Mutta mistä tämä kiihtymys, miksi sinä kysyt? Koska minä aion naida Irinan, minä! Dmitri, sinä lasket leikkiä, tilailet! Ja mitenkäs on siellä juovien laita? Katosiko silmo tiikeriltä, panterilta? En elämässäni ollut vakavampi. Irinan täytyy valita. Valita itse! Siis joko Dmitri Pallovits, rohtilas tai... Tai Felix meidän on tehtävä. Olisiko se ehkä kaksin taistelu? Hei, meidän täytyy pysyä yhdessä. Minä luulen, että on edes toinen tehtävä. Korpi voi ampua haaskalta. Niinkö, niinkö? Täsmälleen, juuri niin. Hyvät herrat, näettekö taas Rasputin? Sivistymätön musiikka johtaa ulkopolitiikkaa. Me tiedämme kuinka heikko Nikolai on. Aina samaa mieltä viimeisen pohjan kanssa. Rietasteleva musiikka johtaa maata. Keisarinnan kautta saksalaisen keisarinnan kautta. Niin kauan kuin hän on hovissa, ei sota tule. Ja Venäjä joutuu häpeään. Eikä se roisto lähde palatsista kulmallakaan. Jos vain Alexonin päättänyt. On vain yksi vaihtoehto jäljellä. Minä ajattelen sitä joka päivä. Ainoa keino on tappaa Krista!
ainoa keinon tappa Kriska. Nyt kun Roomaijalle, siellä se pitää ovia se elukka. Jeesus sanoo, kuka tahtoo minun perässäni kulkea, hän kieltäköön itsensä. Ja muista, mitä Paavali kirjoitti, me olemme koulua. Kristuksen tähden tämä maailman viisaus on hulkus Jumalan silmissä. Siksi synti on avain, ja polku Jumalan luo, katumuksen kautta ilman syntiä ei ole elämää. Niin ei iloakaan. Katuessa kärsii ja rukoilee, siksi kunnes sielu kirkastuu. Minä tein teidät kirkkaiksi kuin lasi. Yleinen, ja tule, tule. Ei mitään merkitse, jos vähän hairahtuu.
Askatun seittule, ei tule rukous ilman syntiä. Synti on tarpeen, tule, tule, jälkeenpäin rukoilemme. Ei mitään paloa. Puolaiset eukot eivät ymmärrä mitään. Hyvät miehet, he saattoivat riisua porttoja, katselivat heitä. Katselivat herkistyivät, mutta eivät halunneet lähestyä. Hyvä Jumala, kun herkistyy, voi vaikka nousta ilmaan. Miten luulette, että itse Kristus käveli vetten päällä ja millä voimalla ylös nousi taivaaseen? Ei Kristuskaan vieroksunut Martta ja Maria. Aina oli odotettu vieras heidän luonaan. Veruska tule kykyläinen. Kaunit ja korkeat ovat vuoret, mutta tässä syntiä ole, ei mitään. Se on ihmisten keksintöä, että syntiä tässä. Ajattele eläimiä, mitä ne synnistä mitään tietävät. Eivät mitään tiedä, he missä on viisaus. Yksinkertaisuudessa on viisaus. Älä näivetä sydäntäsi, tule! Mennään rukoilemaan. Thank you.
tussa, katso tänne vaan. Nosta ja kylmä, ylhäällä raskaat pilvet, liian harma, kelmeä kuu ja sen keltainen kova musta ryky. Pietari on suolle rakennettu, tuhansien luutsen alla. Kovasko, kohtelpea vai millä minua tein?
saaneet. Näin vain on, että meidät on tuhoon tuomittu. Kaikki on tuhoon tuomittu. Minä näin se. Minä näin se. Aamojen ilikäikoinen tuuli laanin takaa jo pohjalta täytyy. Laanin takaa se tulee, Siberiasta lähtee. Tänne puhalta ikuinen tuuli. Niin on sielussa myös venäläisessä sielussa, että reutoja laivu. Soitsita, viljoikoinen voima ja vapa, et ei mitään sorkea piipitystä. Puriskevits, veliseni, Vladimir Nikolaevits, sinä olet iso ja paksu, sinusta ääni lähtee, ole ja auta laulamaan. Lävitse kimmeltävän yön, katso maailman säilyvän lähtiyön. Luonnostainen laulaan, ota liossa tietä.
katsos tuovan, lähetän reitavalle jokaisen kansan edustajan, joka sorkan ajan rintavalle. Katso, keisarinna on viisas hallitsija. Alix on tsarinan kanssa. Minä voin tehdä mitä vain. Mutta tsaari, hän on Jumalan lapsi. On siinäkin keisari. Hänen pitäisi leikkiä. Ja lasten kanssa kukkien keskellä vihannestansa, eikä hallita valtakuntaa. Sääri hän voi muuta mietä kerran pippissa, sorkea mies sisulla tuttuu. Sariina ja minä, Aleksandra sijaishallitsijana, toinen Katariina suuri. Mutta tsaari, se lähette tälle päivään. Ja huoma, kukkien keskellä on lähempänä Jumala, on hänellä rukoiltavaakin ensinnäkin sota. Kaikki kuolleet, kaivojat, musiikan ruumiit, hallitsijassa. Vaikka koko elämänsä rukoilisi, ei sitä vielä pois pyyhitä. Ja sinä, Feeniks, just. Aureellista elämää viettää. Saunassa
Sehän on keisarin sanu. Tämä todista aviorikosta keisarinna ja tuon musiikan kanssa, mutta palatsissa määrää aliks kaiken. Ei kannata puhua tsaarille, äiti paljastaa Rasputin, pakottaa se pilu lähtemään omista, muuten me julkaisemme tämän kirjeen. Hyvä on, tehdään se heti. Minä hain hänet tänne itse. Iljonor odota ja valmistaudu. Isä Iljonor, patjuska, kriiska se oli. Rasputin naiska se ja tuhosi kaiken, kaiken tuhosi, kunnes olen vain rujo nainen. Anna minun tappaa hänet, niin kuin profeetta muinoin teurasti hänet profeetat. Siunaa minut, siunaa patjuska. Tällä veitsellä tapa Rasputin. Yo, yo, yo.
viete la nonnan, ja lo putaraisca sittenet. Onko totta? Naiskasit Kristuksen tyttären? Mitä? Mitä? Se on totta. Se on totta. Kaikki on totta. Sinä saatana, paholainen! Jumalan nimessä kielän sinua koskemasta naisiin. Kuuletko roisto? Kielän sinua käymästä tsaliinan luona. Sinä käärme, kaapisen Jumalan edessä. Almu, isäsi, Almu. Sanoista, kiitos puhtaasta sydämestä.
onesta, fratta onesta, Iuman cansa. Tatiana, Olga, Maria,
sed quae necta mella, net colia, quae nolis ibat cin heleisia, ia doia. Omnes lasce odot la helle, ne caite motto, se onc in terna imbieta, al haesia Romea, a hota autovia. Cacuit enc in iria runoidia, ios vaiolisin. Cernois in miter sinut nae, ia caunipada, ia la empada, pieta sancto coscar, vai oncot mitri Pavlo visio la empana centies, mutta sinum teiti valita in rima. Yeah.
gossa sota on menetetty armeija kulkee tappiosta toiseen tsaari ja tsaria he ovat piilossa yhä kauempana todellisuudesta kaikki tämän tietävät mutta kukaan ei toimi, vaikka kuolemalle hetki seiso Venäjän ja valtaistoimen välissä. Metsä satuni tuo Polskin paikalta. Mutta toiminko siis minä? Pystynkö? Pelkä musiikkahan se on. Kuinka monta renkiä ja musiikka rohtinas jo soval. Keskelt ruoskia kuoliaksi vuosisatojen mittaan. Entä kamerlannin sota päällikkö ja Karni Juuso? Hehän seisovat akanani! Nyt on kiire, joku hullu nainen jo iski sillä puukolla. Nyt on kiire, sillä tämä on laimi oma tee. Hyvän hallien käski ja tehtävä. Minulle tarkoitettu, niin kuin kerran Aleksander Nevski pelastaa isällä vasta. Pelastaa Venäjä vahan hengen kynsistä, Milton siihen valittu, jumalallinen käsky ja tehtävä, jumalallinen. Mitä nyt? Miten tuo on täällä? Kuntako näen? Pikkuinen poikaseni, älä siitä huolehdi. Voihan onko sinulla siis jokin salaisuus, jokin muinaistieto, että osaat parantaa, niin kuin paransit Tsarevitsin ja lohdutit keisarinnan? Keisarinna, mikä kurja elämä, saari tai ei. Tani ei tahtoisi elää, ei, molemmat yksin, ei ketään johon luottaa, kaikki valmiina myymään heidät, kaikki. Sarina on sairas, hengittää huottamalla, luet sinisinä,
Ja kerran sylkäisen pois
ja sille selve poikan tervettas. Tällä äidillä ei koskaan ole varmuutta eikä tasapainoa. Tuo nainen hän menee helvetissä, niin keisarinna kuin onkin. Sillä helvetin ratkaiseva ominaisuus ei ole kipu ja tuska, vaan loppumattomuus. Koko Venäjähän sairastaa hemofiliaa. Yhteiskunnan suonet ovat rappeutuneet aivan hauraiksi. Verikatta vuotaa joka puolella. Verikatta vuotaa. Meidän on puhuttava tsaarille. Teidän majesteettinne, sallikaa vähäisen alamaisen viesti. Sillä kaikille on selvä, että valtakunta on vaarassa, että vallankumous jo nostaa käärmeen päätä. Joka puolella jotain täytyy tehdä täyteen. Ole muista, että se maa ei puhu koskaan, jossa hallitsija on Jumalan mies opastamassa. Kansalta itseltään tulee helatus, köyhältä yksinkertaiselta myös keisarin pelastus. Tämän nöyrän musiikan Jumala lähetti meille pelastamaan. Aleksei. Kaikki on Jumalan kädessä, mutta meidän tulee luottaa kansaan. Venäjän kansa ei anna tsaariansa vahingoittaa. Olkaa huoleti, me olemme Jumalan kädessä ja Yeah.
Siinä kyllä se meille sopii, eikö totta, 100 000 ruplaa. Osto Faro poikansa vapaaksi rintamalta, onhan se vähän heikko hermoinen. 10 000. Ja kas tässä piti Rimke Georgian piispa. Hän olisi hyvä Pietarin metropoliitaksi. Ansioitunut mies ja varsinainen rukouskirja. Hyvä on, hyvä on, isä Grigori. Minä toimitan nämä taas tsaarille, nyt hyvästi, rukoile puolestamme.
Hake sen musikan, me sekoitamme myrkyn. Kohtori Lazavert. Tässä on syaniidi, kikeet murskataan jauhoksi. Sekoitetaan viiniin ja leivoksiin. Tällä tappaa vaikka härän. Tai pari. Ja jos ei, niin tässä on revolveri Sauvage 42. Nyt te tulevat! Mihkä mennään, putaseni? Mihkä mennään? No missä on Irina?
Sinä lupasit ikuun. Pitkäs kemut siellä on. Kaivollani on vieraita. Elä, elä kohtaa. Odotellaan ja juodaan lasillinen. Tässä kaunita leivoksia. Ei kiitos sen koskaan syö makea. Liian suloista niin kuin synti. No entäs lasi Madeira? Syönyt syvaniini leivoksia, eikä mitään vaikutusta. Se mies on piru itse. Minä alan jo olla kauhon vallassa. Minä en taida kestää enää. Mitä nyt tehdään? Hän alkaa jo ihmetellä, miksei Irina tule tapamaan. Ehkä annetaan olla tänään. Voihan koita uudelleen toisella kertaa. Ei teidän korkeutenne, jos hän pääsee tänään, hän on menetetty. Rasputin ei saa lähteä täältä elävänä. Mitä sitten voi tehdä? Entä jos minä ammun hänet? Nopeasti, yksinkertaisesti. Hyvä on tässä revolveri. Hänessä on jokin voima, ahan voima. Sehän voi estää luodetkin, niin kuin jo esti myrkyn.
in un teite sara re e che men ristin merti già ampu assilloin vin ei voi vascoiene. Gregori Efimovic, si non on palasta del pazzo, crucifixia e arrogella! Tälle tehdään.